nyrkkeilysaralla tulevaisuutesi nyt näyttää tällä hetkellä? No nyt on ottelu ensin täällä Savonlinnassa ja katsotaan sitten siitä sen eteenpäin, että mitkä fiilikset jäi ja mitkä tarjoukset tulee. Minkälainen vastustaja Mika Mielonen on? No se tulee kovaa päälle ja yrittää kiskoa kovaa ja onhan sillä niinku kaikki ot... Aataan sit Mielosesta. Siis okei, että tässä siis... Tässä ei oo siis... Yleensä mä oon underdogin puolelle, mutta mä sanoin, että tässä ei oo kyllä nyt niinku jakoi. Tässä ei oo kyllä niinku Robbe. Robbe tulee ottaa niin kovaa lettiä tässä, että ei oo niinku mitään vittu järkeä oikeesti. Toi Joshua on niinku ihan elukkajätkä. Se on niinku ihan elukkajätkä. Ei siis tässä, ei tässä oo niinku... Ei siis... Siis tää on KO ekas eräs vittu. No kyllä se varmaan nettoo tosta aika saatanasti. Mut ei tossa oo niinku mitään jakoa oikeesti. En mä usko. No kun yleensä mä oon underdogin puolelle, yleensä mä oon silleen, että underdogi vie, tiiätsä, että kaikki on mahdollista, mutta vaikka mäkään nyt tossa lajiin seurannut silleen hirveästi, mutta mä oon nähnyt jotain tai jätkän matseja ja sit näki sen Wilder vastaa Robbe-meiningin, niin ei. Mä itse asiassa, siis ihan hauska, koska mä just katoin sen Wilderin ja Helen, mä katoin sen KO. Siis kyllä Robbelle pitää pistää joku betsi. Joku pari kyssää tuohon. Retro, 5 kuukautta. Morje. Morjesto. Kiitos paljon 5 kuukaudesta. No kun mulla on vähän semmonen... Joshua on yliarvostettu. Pitää hallussaan IBF, WBA, IBO ja WBO raskaansarjan mestarititteleitä. No mut, se on vaan matsannut kaikki paskoja vastaan. Ei se on matsannut koskaan ketään hyvää vastaan. Se on ihan säkki. Robbe tiputtaa sen ekas eräs yhden lyönnillä. Suomalainen sisu saatana. Siis mä veikkaan, että toi jätkä ei saa yhtäkään lyöntiä sisään. Mulla on semmonen kutina oikeesti. Tietenkin mä haluaisin nähdä, että se yllättää ja mä oon aina underdogin puolella, mutta nyt musta tuntuu, että tasoero on sen verran sairas, että niinku... No siis sitähän se koitti Wilderinkin vastaan, semmoista nakkikiskaheijäriä ja se tiputettiin niinku alta aika yksikön siihen. Se näyttää oikeesti videolla siis semmoselt niinku, että lähti koittaa vaan onnea. Se näytti siltä, että kuka tahansa olisi tiputtanut se siihen, joka on harrastanut nyrkkeilyä vähän. Se tuli ihan vitu rotsi auki sen lyönnin siihen. Tai siltä se ainakin näytti. Wilder on his back foot. And there's a huge head! Down goes Helenius!
Tässä kattokaa tää hidastus. Tiiä vittu. En mä tiedä, siis kyllä toi näytti vaan, toi ei näyttänyt hyvältä, täytyy sanoa. Mä en tajua, miten toi ukko uskaltaa mennä Joshua vastaan, ihan rehellisesti. Joshua ei ole nyrkkeleenä kovin kummonen. Niin. No en mä tiedä, jos Joshua ei ole kummonen, niin mikä silleen Robbe on siinä vaiheessa. No en mä tiedä, siis se on vaan mun aihe. Mä en tiedä lajista yhtään mitään, mä oon yleensä aina underdogin puolella, mut musta tuntuu, että tässä matsissa ei tule olemaan niinku tää ekas eräs ohi. Mä veikkaan, siis mun veikkaus on, että näyttää aika samalta kuin Wilderi vastaan. Tai siis ku, vittu, tiedätkö, jotenkin, toi näyttää vitun oudolta. Siis mä en oikeesti tiedä mitään, mutta toi näyttää ihan amatööriltä oikeesti toi meininki. Sä meet tolleen etukenos lyömään tonne kehoon. Sähän annat niinku täydellisen aihion niinku vihulle vaan antaa sulle. Tai niinku et se nojaa tolleen eteenpäin, tiedätkö? Onks ammattilaisia chatissa? Tää pelaus näytti siltä, että tää pelaus näytti samalta kuin se mun Texas Hold'em se vika käsi, minkä mä trollasin. Mut mä veikkaan, että tossa on ollut vaan ihan hirveät paineet ja jännitys. Ja mä veikkaan, että se on se isoin. Se mentaalinen edge, mikä Joshua on, Robbeen, niin on se isoin, minkä takia se voittaa sen niin satanolla. Robbeen tulee jännittää ihan vitusti. Ihan siis saatanasti. Siinä tulee se
se paskoo housuun ja kusee housuun. Ja Joshua on silleen, että mä käyn nappaa yhden välipalan tosta. Niin se on varmaan isoin. Silleen mä kuvittelisin, että se ainakin menee. Mut eläkemassit. Eläkemassit voi maksella. Ottaisitteko turpaa Joshualta millistä? Ei niitä saa kattoa, hyväsi. Se on vaan niinku, että mitä sillä millillä tekee sit siinä vaiheessa, kun sulla on joku aivovamma sen jälkeen. Saw him on Fox a couple of times, batter Adam Kanauki. He lost to Deontay Wilder, he got knocked out by a shot that would have knocked out a horse as well, and he came to fight. It's the reason he got knocked out in that fight. He can punch, he's 6'8". He won at the weekend, sent me a message straight after the fight from the changing room. I actually think it's a tricky fight. I think it's quite a dangerous fight. Wilder ja Robbe sparras keskenään. Robbe sanoi matsin jälkeen, että meni ansaan, kun Wilder tekikin aivan toisin kuin sparrissa tuolla tasolla. Yksi väärä liike ja levynä. Se näyttää hölmöltä, mutta virheet maksaa yleensä. Tää muistaa, että Wilder on jäätävä kova lyöjä. No, siis silleen, siis mitä mä oon seurannut, tiedätkö, mä oon kuunnellut niin kuin nyrkkeilijöiden ajatuksia ennen matsia, niin Sä et ehkä mene sillä ajatuksella, tiedätkö, sinne, tiedätkö, tällaisella ilmeellä siihen kehään miettiä, että mitäköhän se teki siinä sparrissa? Tiedätkö, strategisesti pelaa sitä vaan, että raskaan sparrissa oot silleen, että mä menen tappaa ton tonne. Ja mulla on vitu sama. Tai niinku, toi kuulostaa vaan jotenkin vitun absurdilta. Toi kuulostaa vaan tosi absurdilta. Se voi olla, että mulla on ihan klueles ajatus tosta koko lajista. Mut silleen niinku, et... Siis sanoin, mut mun niinku ajatus vaan siitä, että... Että tota... Mut joo, saa nähdä. Kyllä mä haluaisin nähdä tietenkin, että Robbe voittas. Saa nähdä. On se kiva nähdä. Yksi haukku korvasta. Koska toi matsi muuten on? Näkeeks tässä? Lauantai. En tiedä kyllä. Siis jos Robbe pystyisi no en mä sitäkään voi tietää, että mä epäilen, että se voi päästä niinku mentaalisesti samalle tasolle kuin Joshua tohon.
niinku sen confidenssin kanssa, että varmaan niinku jännittää ihan vitusti. Ja Joshualle enemmänkin ehkä semmoista arkipäivän meininkiä. Tai voisi niinku loogisesti kuvitella. Teijästä tiiäis, Robbe saa semmoisen mentaalisen meiningin siihen. Mut vittu, jos tiputtaa Joshua, mä lähden torille oikeesti alasti. Sukeltelee sinne vesilähteeseen. Kusen eka sinne ja sit me sukeltelee sinne. Ja juo viinapullo ja vedän kalju. Ois se komeata kyllä. Ois se siisti nähdä kyllä. Raskaussarjassa yksikin lyönti voi tiputtaa. Mä en oikeesti ihan usko tohonkaan. Mä en ihan vittu usko tohonkaan. Mä voisin uskoa ton siinä vaiheessa, jos sulla olisi, jos sä oot 40-0 raskaussarjassa, niin sit mä uskon siihen. Tai silleen, että... Tiedät sä, että Joshuakin on sen tason jätkä, että et sä vittu välttämättä niinku... Et sä pääse lyömään sitä. Niin kuin, mä en usko, että se on enää tuuristakin, että saat semmoisen paikan tuolla. Silleen, niin kuin, että vaikka sä hittaat siihen nyrkkeilykoneeseen se 999, tiedätkö, että jos sulla on vaan vitun kova lyönti, niin sulla on aina chanssi Joshua vastaan. Niin en mä usko ihan semmoiseen. En mä oikeasti ihan usko semmoiseen. Että kyllä sul pitää olla niin kuin tietty taitotaso, että sulla ennäs, että sä saat sen paikan. Niin, että ei toi raskausarjan nyrkkeily nyt kumminkaan mikään slottimasina ole. Et voi hittaa mentaaliset maksipaskat. Voi. Aina monta matsia sä oot ottanut. Onks sul niinku, oot sä ammattilainen? Koska sit mä voisin niinku kuunnella. Mä veikkaan, että sä oot ihan samalla tasolla kuin minäkin. Koska silleen, jos me puhutaan, että voi käydä tuuri, niin tonnehan voi laittaa ihan sama kenet 100-kiloisen jätkää, joka lyö nyrkkeilykoneeseen 999. Ja kaikki on sitä mieltä, että sillä voi käydä tuuri, ja mä en usko siihen. Että sulla pitää olla tietty taitotaso, ja ihan sairas vitun taitotaso, että saat se paikan aikaiseksi. Mutta underdog-storit on aina, ne on aina kauniita. Mä oon aina underdogin puolella. Mm-hmm.